No niin, moikka! Nyt me puhutaan arginiinista. Ja voi olla, että et ole ennen kuullut sanaa arginiini, niin aloitetaan siitä, että mä selitän, että mistä on kyse. Eli arginiini on yksi kehon aminohapoista. Meillä on noin 20 eri aminohappoa, mitä keho tarvitsee. Ja tämä aminohappo nimeltään arginiini on yksi välttämättömistä aminohapoista kehon toiminnalle. Ja se on niin tärkeä juttu, että keho osaa sitä itse valmistaa. Eli meidän kehohan on fiksu. Ja kaikki on ok, tosi monesti lapsilla ja nuorilla näidenkin asioiden suhteen. Ja sen takia tätä arginiini-asiaa ei tarvitse välttämättä miettiä sen enempää vielä teini-ikäisenäkään. Mutta sitten voi pikkuhiljaa alkaa miettiä, eli sitä ei suositella otettavaksi lisäravinteena alle 15-vuotiaille, koska heillä se keho muodostaa sitä arginiinia, siis niin kuin normitilanteessa, niin ihan tarpeeksi muutenkin. Mutta sitten kun tulee ikää lisää, tai jos stressaa paljon, tai jos sairastelee paljon, tai jos urheilee paljon, niin keho kuluttaa enemmän niitä kaikkia ravintoaineita ja myös tätä arginiinia. Ja silloin on loogista ajatella, että hei, mä otan arginiinia vähän lisäravinteena. Eli arginiini saa myös ruuasta, mutta ne määrät on niin huikeita, mitä pitäisi syödä. Esimerkiksi raakaa sipulia 6 kiloa päivässä, jos meinaa saada tarpeeksi sitä arginiinia, niin hei, ei se oikeasti nyt ole kellekään mahdollista. Niin se on helppoa ja yksinkertaista ottaa lisäravinteena. Foreverin tämä Argi Plus arginiini on otettu toi arginiini geenimanipuloimattomasta maissista. Ja täällä on semmoinen kombinaatio ravintoaineita mukana, jotka myös tukee samoja asioita siinä terveydessä ja hyvinvoinnissa kuin tämä itse arginiini. No miksi se on tärkeä? Tämä arginiini- ja typpioksiditutkimus on saanut Nobelin lääketieteen palkinnon vuonna 1998. Ja se on tärkeä muun muassa verenkierrolle. On tosi oleellista, että veri kiertää meidän kehossa hyvin ja joka paikkaan. Veressä kulkeutuu happi, ravinteet, hormonit ja sieltä myös poistuu sen kautta niin kuin kuonaa. Ja veri myös liittyy immunipuolustukseen. Eli tärkeä verenkierrolle, verisuonistolle, tärkeä lihaksille, tärkeä immunipuolustusjärjestelmälle, eli niin kuin vastustuskyvylle. Ja sitten arginiini, tämä tuo semmoista virtaa ja energiaa. Eli yleispätevä, tämmöinen todella hyödyllinen aminohappo. Helppo käyttää. Tämä avataan tästä, joko leikataan saksilla tai repästään. Laitetaan jauhe lasiin ja voi sekoittaa joko aloe veraan, jos aloe veraa juo, kannattaa, hyvä turboboosti tulee, tai sitten ihan veteen. Mä äsken yleensä itse otan erikseen aloe verat ja tämän, joskus teen turbojuoman toki, mutta esimerkiksi äsken kun mä otin arginiinia, niin mä sekoitin sen veteen. Ja niin kauan sekoitetaan, että sinisestä tulee punasta. Ja sit juodaan. Jos liikut paljon, on aktiiviliikkuja tai ihan urheilija tai näin, niin tunti ennen urheilua esimerkiksi. Tai jos ihan ei ole mikään himourheilija, että on normielämä niin sanotusti, niin aamulla sitten, kun keho tarvii ravintoaineita koko päiväksi. Meidän arginiinissa, Argi Plussassa, on 30 tämmöistä annospakkausta, ja tämä arginiinipussukka maksaa 79 €. Ja muista meidän tyytyväisyystakuu, eli 3 kuukautta voi kokeilla, jos ei tykkää, saa rahat takaisin. Nyt mielellään vastataan kysymyksiin. Kiitos kun kuuntelit.